kenellä käy yhtään kappaletta. Mutta tuota, kaiken maailman kalusto on. Ei me maatakaan erotella millään tavalla, se on kaikki oma maata. Eikä tarvi olla jäsenellä edes omaa ajoneuvoa, kiinnostus kyseisiin laitteisiin riittää. Ja oikeastaan muuta kohtaa teille tervetulleeksi. Tervetuloa tutustumaan museoon. Yhdistys on halunnut järjestää teille tämän museon käynnin ja on hoitanut kulut siltä osin, niin tuota, olette vapaita menemään sisälle katsomaan ja kysyä saa, jos jotain kysymyksiä tulee, niin vastata ja rivi on kuumana, makkara on valmiina ja siinä vähän juotavaa sitten myöskin Muppetissa kaupan, jos haluat siitä siinä. Voitte lunastaa niitä yhdistyksen tukia. Vähintään 3 vuotta pois. Vähintään. Se on kunnostettu. Tuleeko se näitä kaksi? Se on mun laki. Niin kuin sanoit, että oli niin iso panostus. Mitä sulla on mielessä? Sanoisin, että joskus vähän vielä tanssia meidän kanssa siellä.